Studiossa Emil Johansson, eli se on keskiviikko ja normipäivä. Tänään perehdytään fanien valtakuntaan ja nörttikulttuuriin. Onko nörttiydestä tullut valtavirtaa ja mitä se nörttiys oikeastaan on? Studiossa myös kaksi vierasta, kaksi brownia. Juuso ja Niina, tervetuloa. Kiitos. Kiitoksia. Mikä ihme on brownie? Lähdetään vaikka aluksi siitä, että miten se määritellään. Eli brownie-sana, sehän muodostuu kahdesta termistä. Bro ja pony, ja ne yhdistetään. Siitä määritetään brownie. Aluksi Vähän niin kuin semmoinen veljesten joku tämmöinen yhteinen nimitys, mutta mä olen tyttö ja silti muakin voi sanoa kyllä browniksi. Että siellä määritetään vähän niin kuin näitä vanhempia katsojia, jotka katsoo niin kuin My Little Pony-sarjaa. Ja nyt puhutaan tästä uudesta My Little Pony-sarjasta, että se on 4. generaatio My Little Ponya. Paljon on miesfaneja. Se on itse asiassa nyt se yllättävä juttu tässä browniudessa, että sanotaanko, että mä olen pikemminkin se vähemmistö tässä fanikunnassa. Mutta eikö My Little Pony ole pienille tytöille suunnattu animaatiosarja? Vai onko? Niin, se on melkein, että miten sen haluaa luokitella, että kuvitellaan vaikka tilanne, että on mies, hän sattuu olemaan isä, hänellä on pian tyttö, he katsoo yhdessä sarjaa ja mies alkaa pitämään siitä. Mihin se voisi johtaa? Siihen, että katsotaan sarjaa yhdessä esimerkiksi. No esimerkiksi. Mutta sä sanoit tosiaan Niina noi generaatiot, siis My Little Ponyahan on tehty hyvin pitkään. Joo, kyllä. Mutta nyt siis tämä brownie fandom, eli niin sanottu fanikunta, keskittyy nimenomaan tähän uusimpaan. No lähinnä, että totta kai löytyy niitä, jotka niinku fanittaa vanhempia, mutta se on vähän jo ns. Harvinaisempaa, että itse dikkailen siitä ensimmäisestä niinku nostalgiamielessä, mutta tähän sitten suhtautuu ehkä pikkasen eri tavalla, kuin siihen, että se on semmoinen lapsuuden muisto se ensimmäinen. Onko teillä tietoa siitä, miten tämmöinen fandom on saanut alkunsa? Siis milloin on tullut ensimmäinen brownie? Se on aika hauska juttu, että mulla siis itselläni on käsitys siitä, että tämä koko homma on alkanut joidenkin läpästä internetissä, että tämä on niin kuin alkanut, että tämä on joku vitsi, että joku on heittänyt jonnekin chattiin tai minne foorumille jonkun meemin, jossa on niin kuin joku poni ja sitten siitä on lähtenyt joku ihmeen vyörykeskustelu ja sitten kaikki, että mikä tämä juttu on. Ja sitten joku on läpällä ollut, että mä alakin katsomaan nyt tätä, että hei, ja menee niin kuin sillä asenteella, että mä katson kuinka huono se on. Sitten se onkin, että hei, ei tämä ollutkaan. Sitten tulee toinen tyyppi, että hei, no mäkin katson sen, mutta kuitenkin se on huono. Ja tulee semmoinen tietty lumipalloefekti syntyy, että kun se on oikeasti siis hyvin käsikirjoitettu ja hienosti animoitu sarja. Että siitä nauttii mun mielestä niin kuin vähän kaikenikäiset. Eli teillä molemmilla se kiinnostus siihen on lähtenyt ihan siitä, että hei, sarja on hyvä. Kyllä. Miten muuten siis se varsinainen fanitus Poneja kohtaan? Esimerkiksi Juuso sulla. Miten susta tuli brownie? No jos sen sopii sanoa, niin kaikkia lähti sieltä vuoden 2012 kesällä, kun oli armeijat jo käyty ja osittain saatu jo vähän työpaikasta kiinni ja siinä sitten menin tutkimaan internetsivuista YouTuben syviä tempauksia ja satuin huomaamaan sieltä vähän sellaisen niin kuin värikkäämmän näköisen pikkukuvan, jonka menin huvikseni klikkaamaan ja katsoin, että mikä se video on. Niin ensimmäinen asia, mikä näkyi, oli poni. Se lähti ihan semmoisesta, että miten sen selittäisi. YouTubessahan on paljon tällaisia videoita, jotka tunnetaan nimellä Sinä tuupa paska. Että se on semmoinen video, missä yleensä on yhdistetty tiettyjä videoklippejä ja niiden päälle veetty sanamiksauksia, veetty kappaleita, eli siitä on tarkoitus tehdä hauska video. Kun mä olin sen kattonut, mä aloin heti kelaa, että jotain poneja, että onko tämä jotain uutta sarjaa. Että se piti mennä heti klikkaamaan, että laitoin hakutermit, My Little Pony ja sitten mitäs sieltä löytyi, Friendship is Magic. Sanoin itselleni, että en minä tollasti, että pakko katsoa, että mikä tämä on. Ja sanotaan, että ensimmäisen jakson, kun olin kattonut, aloin kelausta, että mikähän tämä oli, että katsotaanpa toinen jakso. Katsotaanpa 3. jakso. Oho. Eli se veti sut heti mukaan. Se veti mukaan, että
Se kirous alkaa siitä, että se ensimmäinen jakso nimittäin jää kesken. Nimenomaan. Se jäi hyvin kriittiseen kohtaan, joten sun on pakko katsoa se seuraava, koska se ei lopu muuten järkevästi. Mutta onko sitten jotain sellaista niin sanotusti virallista määritelmää silloin, milloin sä oot osa sitä fandomia, milloin sä oot browni? Vai onko se ihan itse määriteltävissä? No tavallaan me mietittiin tätä Juuson kanssa just, että miten sen nyt voisi määritellä, että joku saattaa katsoa tätä sarjaa ja ei halua kuitenkaan määritellä itseään mitenkään browniksi, että se on semmoinen kasuaalikatsoja. Ja sitten jollekin se on hyvin tärkeää korostaa itsestä, että mä olen browni. Et mun mielestä tähän liittyy nyt se, että jos mieltää itsensä browniksi, niin se haluaa kuulua siihen fandomiin. Niin kun tämä browni liittyy niin vahvasti nyt tähän fandomiin ylitse sen sarjan, ettei pelkästään katso sitä sarjaa. Mitä erityisiä piirteitä brownie-fandomissa on? Miten vaikka eroaisi jostain, tai totta kai monilla fandomeillähän on yhtenäisiä piirteitä, mutta jos vertaa vaikka johonkin Harry Potter-fandomiin. Miten eroaa? Tai onko jotain sellaista miten ehdottomasti, että hei, tämä on spessua just meillä? No ainakin Amerikassa niin on semmoinen ilmiö brownien keskuudessa ollut, että brownit on niin kuin kerääntynyt yhteen jonkin tärkeän asian äärelle. Esimerkiksi on kerätty sairaille lapsille rahaa ja nämä lapset on monesti kuulunut just itse tähän fanikuntaan ja se on kiirinyt sitten se sana jonnekin ja sitten ne on haluttu auttaa ja tukea niin kuin niiden elämää ja niitä hoitoja, mitä ne on tarvinnut. Että semmoinen on mun mielestä erityinen tämmöinen huomio ja ilmiö, minkä mä oon huomannut. Ja Suomessakin itse asiassa silloin, kun järjestettiin, mikäs vuosi se oli, Crystal Fair, mikä se oli se vuosi? Oliko 2014? No niin, joo. Suurin piirtein tasan 2 vuotta sitten. Joo, mulla jo unohtui. Niin se oli siis tämmöinen iso BrownieCon, joka oli niin kuin suomalaisten amatöörien niin sanotusti järjestämä hieno tapahtuma, olin siellä mukana. Ja siellä järjestettiin huutokauppa ja muistaakseni huutokaupan kaikki tulot meni hyvän tekeväisyyteen. Niin, joo. Minäkin muistan, että olisi sinne mennyt. En muista mikä oli kohde, mutta muistan vain, että se ilmoitettiin siinä huutokaupan alussa, että nämä rahat hyvän tekeväisyyteen. Eli brownit ja hyvän tekeväisyys, mutta jos sä meet vaikka Googleen ja laitat brownie hakusanaksi, niin hakutulokset voi olla hyvinkin hämmentäviä. Brownit on ilmeisesti myös tämmöinen ehkä yksi pilkatuimmista fandomeista. Joo, on, ehdottomasti. Valitettavasti joo. Mistä se johtuu? Se johtuu varmaan siitä, että kun brownie-yhteisö ja tämä koko fandomi kerää ympärilleen niin kuin hyvin erilaista porukkaa, niin ja kaikenlaisista lähtökohdista ja kaikenlaisia ihmisiä voi olla syrjäytynyt tai voi olla muuten yksinään. Sitten voi olla aivan ihan joku Matti Meikkäläinen, ei ole mitään probleemia. Ja niin kun, sit sieltä kuitenkin saattaa, niin kun, että nostetaan joitain tiettyjä stereotypioita, jotka niin kun, on joillekin niin kuin ärsyttävä piirre ja sitten niistä otetaan valokuvia ja heitetään jonnekin keskustelun laudoille ja ollaan, että tämä on nyt brownie ja halutaan yleistää. Tarkoitatko sä, on esimerkiksi just näitä kuvia siis jostain keskikäisestä miehestä, jolla on ponipuku päällä? Joo, keski-ikäinen mies, kaulaparta ja fedora, se on varmaan niin sellainen tyypillinen. Joo, se on varmaan se ensimmäinen, mikä aina löytyy. Että. Joo, se on varmaan se tyypillinen kuva, mutta siis on meitä tyttöjäkin ja meillä ei muuten kummallakaan fedoraista päässä täällä. Ei ole, voin varmistaa tämän. Mutta tuosta siis ehkä yksi mikä syy mulle nousee, että minkä takia saattaa olla pilkottu just se, koska siis My Little Ponyhan on kuitenkin todennäköisesti alun perin nimenomaan pienille tyttölapsille suunnattu sarja. Niin miten esimerkiksi Juuso sun kohdalla, jos sä kerrot jollekin uudelle tyypille, että hei, että mä katson My Little Ponya ja pidän sarjasta tosi paljon, niin minkälaisia reaktioita sieltä saattaa tulla? Yleisin reaktio on varmaan se, että hetken aikaa tuijotetaan hiljaa ja sen jälkeen käännytään ympäri ja lähdetään äkkiä pois. Osa saattaa tietysti mahdollisesti kysyä, että katsot mitä, että sanoppa uudestaan. Ja sitten osa voi olla hyvällä tuurella. Saattaa olla vähän kiinnostuneempaa sorttia ja kysyä, että mikä siinä sitten on ideana. Et ei se ole ainoastaan niinku se sarja, vaan se on just se fandomi-piiri itsessä, että kun siihen pääsee tutustumaan, niin sitten pääsee niinku mukaan tähän sisäpiiriin. Mitä siellä sisäpiirissä tapahtuu? Pääsääntöisesti, ja se on, voisi sanoa, niinku, että se on hengailua. Pääsääntöisesti hengailua, että mitä siellä nyt yleensä tahtoo keksiä, että
No miiteissä meillä on niinku pelejä, meillä on kilpailuja, meillä on karaoke ja kaikilla. Sitten me ollaan yritetty tuoda paneeleita, niin kuin muissakin koneissa on yleisesti käytännössä siellä kaikkea tämmöistä. Ja me halutaan viettää aikaa yhdessä ja siihen voi kuulua tai ei kuulua enempi tai vähempi poneja. Että välttämättä ei me puhuta poneista, me voidaan puhua mistä tahansa. Siellä lentää jotain sisäpiiriläppää ehkä joskus, joka voi liittyä poniin ja kaikki tajuaa sen. Tai joku uusi fani ei taju, mutta me halutaan, että se pääsee siihen mukaan. Eli siis kaveriporukka, jota yhdistää kiinnostus johonkin asiaan. Kyllä. Jos Kyllä. karkeasti sanoisi. Tuosta vielä, niin kuin mitä kaikkia mahdollisia merkityksiä just niihin poneihin tai sarjaan liittyy, niin onko jotain tiettyjä tunteita tai pystyykö sitä niin kuin sanomaan, että sen lisäksi, että se on hyvin piirretty ja pitää juonesta, niin jotain muita? Mitä fiiliksiä ne ponit herättää? Ootas. Mitä fiiliksiä? Kivoja fiiliksiä, kivoja värkkäitä poneja. Mä itse tykkään niin kuin paljon tämmöistä, katsoa sellaisia elokuvia, jotka on visuaalisesti näyttäviä, että muutenkin katson paljon animaatioita, niin siinä on jotain hyvin viehättävää niissä kaikissa väreissäkin ja jotenkin, ne on söpöjä. Sitten varmaan voisi sanoa, että se ääninäyttelyn laatu. Aivan. Se on niinku, sanotaan, että ihan sama kuka on Boneesta niin sanotusti puhumassa, mutta hänelle on valittu niinku se paras mahdollinen ääninäyttelijä. On annettu vähän sellaista ujomman sorttista, on annettu vähän hiilepeämpää, on annettu vähän sellaista amerikkalaista maanviljelijä-aksenttia. Onko sama siis myös suomenkielisessä dubatussa versiossa? En ole kattonut. En ole kauheasti katsonut sitä suomenkielistä, mutta mun mielestä siis mikään ei kyllä sitä amerikkalaista alkuperäistä niin kuin voita, että tosi taitavia ääninäyttelijöitä ja itse asiassa aina kun katson animaatiota, kiinnitän hyvin paljon huomiota ääninäyttelijöiden työskentelyyn, koska se luo sen persoonan sille koko hahmolle. Se täytyy tehdä hyvin, jotta sä tunnet sen hahmon ja minkälainen se on, mitä se ajattelee ja sä kiinnyt siihen eri tavalla, jos on hyvä ääninäyttelijä. Brony-yhteisöön, kuten monen muuhunkin fandomiin, liittyy myös keräily. Ja te molemmat toitte nyt mukananne, kun pyysin joitakin poneja. Täällä studiossa on nyt eri puolilla ripoteltu. Hyvin vaihtelevankin näköistä. On siis pehmolelua, on figuurimallia. Kuinka paljon teillä on kotona poniesineitä? No, mitä nyt? Tuossa veljen tyttö laski vähän aikaa sitten, että noin 300 erilaista, että on figuuria, pari teepaitaa, pehmolelu, joku värityskirjakin taitaa löytyä ja sitten kaiken näköistä, 2 nukkeakin jopa. Ai, lukematon määrä. Tusinan verran pehmoa, tusinan verran julistetta, tusinan verran figuuria. Jos puhutaan pienistä figuureista, niin siellä lähennetään varmaan jo 100-120 kappaletta. Sarjakuvia muutamia kappaleita. Mitähän se siihen sanoisi? Sanotaan, että no, jos mietitään tälleen rahallinen keskiarvio, sekin on laskettu suurin piirtein, että se on siellä noin 2,5 tonnia on käytetty ponitavaraan, että siitä jos laskee, että pienet figuurit on 395 kappale ja sitten pehmot on 20-30, niin siitä sitten laskemaan, että kuinka monta niitä voisi olla. Omistautumista todellakin. Miten sitten muuten? Keräilettekö te jotain muuta? Siis että onko monet Brownithan myös varmasti saattaa kuullakin muukin fandomi. Onko teillä jotain muita suosikkeja? Mun mielestä Brownie-fandom menee aika lähellä käsikädessä kaikkia näitä anime- ja pelijuttuja, että niin, kun me osallistutaan molemmat koneihin, niin siellä me hengaillaan monien kanssa, jotka tykkää animesta ja peleistä ja sarjakuvista. Ja tää liittyy vähän siihen samaan, ja itse asiassa mä itse katson animea ja luen mangaa ja keräilen jotain mangasarjoja ja sitten saatan ostaa ajoittain joskus jonkun hienon figuurin, joka on jostain animesarjasta ja niin kuin tuommoista tulee ostettua. No sanotaan, että viime aikoina olen hyvin paljon kiinnittänyt raha-arvoa noihin erilaisiin retropeliaiheisiin keräilyihin tuolta no sanotaan PlayStation 1 aikakaudelta nykypäivään, että siitä väliltä mitä keksii pelikonsolia, niin olen ostanut sinne aina uutta tavaraa. Anime-puoli, no sieltä löytyy muutamaa kirjasarjaa, mitkä ei ole vielä ihan kerätty täyteen. Ja olikohan siinä vielä, no kirjasarjoista jos puhutaan vielä, niin Korkea jännitykset suomalaiseksi suomenkieleksi käännettynä tietenkin.
Olen kerännyt Pokemon-kortteja, muistin juuri sen. Mulla on hirvittävä kasa niitä kotona, että kyllä nyt mä olen pikkuhiljaa lopettanut sen, että mä pelaan vaan niitä niin kuin Nintendo, tai mikä se on DS Nintendolla niitä pelejä, mutta en enää taida niitä kerätä. Joo, nyt kun tonkin muistin, niin minäkin muistin, että jossain vaiheessa keräsin aika paljon tätä Magic the Gathering korttipelien uusimpia kortteja, että sain tehty itselle pakkoja, mutta sekin jäi vähän niin ja näin. Keräilyä, fanitusta, omistautumista. Ootteko te nörttejä? Minä olen omasta mielestäni nörtti ja mun mielestä se ei ole negatiivinen sana, että mä tykkään määritellä itseni sillä lailla nopeasti, että mä oon nörtti. Mä sanon joskus jossain tilanteessa. Kai se sitten on vissiin itsekin myönnettävä, nörtti ollaan. Tullaan olemaan. Jatketaan keskustelua nörttiydestä ja fandomeista hetken kuluttua. Kuuntelet Radio Helsinkiä normipäivää. Studiossa Emil Johansson sekä 2 brownia, Juuso ja Niino. Äsken puhuttiin siitä, että te molemmat olette nörttejä. Kyllä. Myönnetään. Myönnän sen. Jonkun aika sitten, siis nörttihän on ollut hyvin pitkälti negatiivinen sana, mutta sä esimerkiksi sanoit, Niina, että sun mielestä sä mielet sen positiiviseksi. Se on niin kuin yksi tapa määritellä sua ja sun identiteettiä. Joo, tämmöiset asiat, jotka niin kuin mielletään, että nörtit tykkää niistä, niin musta ne on erityisen hauskoja ja mukavia. Viihdyn niiden juttujen parissa. Mutta onko sellaista määritelmää, että mikä on todellinen nörtti? Mulla on jokin kutina tästä, että me just keskusteltiin tästä aiheesta mun kaveritten kanssa vähän aikaa sitten ja yksi semmoinen yhtenäinen piirre, mikä saattaa liittyä nörtteihin, on se, että on joku erikoinen tietämys ja intohimo jonkin asian parissa. Joo, aika lailla se, mitä mäkin löysin yhden tällaisen määritelmän, että nörtti on ihminen, joka on kiinnostunut erityisellä tavalla jostain populaarikulttuurin asioista. Ja ennen kaikkea, että on tosi perehtynyt niihin. Et sitten voi olla tiedenörttiä, musanörttiä, sarjakuvanörttiä, mikä itse asiassa mun henkilökuvauksessa Radio Helsingin sivuilla lukee, että mä oon sarjakuvanörtti, mä luen paljon sarjakuvia, mä keräilen sarjakuvia ja mäkin kyllä koen itseni nörtiksi siltä osin, mutta sitten taas tämmöinen fantasia ja fandom-maailma on mulle hyvin vieraita. Mutta mikä on se viihteellinen kuva nörtistä, jos teille sanoo nörtti, niin miten niin kuin viihteessä esimerkiksi teidän mielestä nörttiys tuodaan esiin? Onko se muuttunut? Aika paha. Mun pitää vastata tuohon vai? Joo, vastaava. Viihteessä, miten tuodaan nörtti esille? Tai jos on joku nörttihahmo jossain. Onko se sellainen, että siihen voisi samaistua? Heti tulee mieleen Big Bang Theory. Niin kun. Se on muuten ihan hyvä sarja. Melkein fanitan sitä. Rillit huurussa. Joo. Mutta sehän on yksi tällainen sarja, mitä on mietitty, että se on vaikuttanut aika paljon niin kuin nörttiyden hyväksyntään. Eli se on tuonut nörtin tämän stereotypian positiivisessa mielessä esille. Kyllä. Mun mielestä joku saattaa olla nörtti toisten silmissä ja toisaalta joku on omasta mielestään ja muiden mielestä ei ole nörtti. Siis silleen, että tavallaan on vaikea pelkästään vaikka ulkonäön perusteella sanoa, kuka on nörtti, tulee mieleen siitä rillit huurussa, että siinä on hyvin käristetysti niin kun, ja hauskasti niin kun, kerrottu se juttu. Sulla on silmälasit ja joku sarjakuvapaita. Ja aivan. Just niin kuin vähän mulla on silmälasit, mulla on Adventure Time paita päällä. Ilmiselvä nörtti. No niin, mä olen niin nörtti. Mutta sitten taas toi, just mitä sanoit, että voiko toiset määritellä sitä. Onko koskaan tullut sellaista oloa brownie-yhteisössä, että olenko mä riittävän brownie? Onko koskaan tullut tollaista fiilistä? Missä vaiheessa ollaan riittävän inessä, skenissä? Minusta ainakin itsestään tuntuu, että en ole koskaan kokenut tollaista fiilistä, että ehkä se johtuu siitä, että jos kuvitellaan silleen niin, että tämä viimeisimmän generaation ihan ensimmäinen jakso tosiaan, sehän, eikö se tullut 2010 sieltä lokakuuta? Kyllä. Silloin se tuli julki, niin siitä oli kuitenkin jo se 2 vuotta, että siitä oli ehtinyt 2 kautta tulla jo julki, että minä niin kuin sanotaan, tuli vähän jälkijunassa tähän mukaan. Ja ennen kuin menin ihan ensimmäiseen kunnon isoon miittiin, mikä järjestettiin täällä Helsingissä, niin jotenkin oli pakko tehdä silleen, ennen kuin uskaltaa mennä, niin pakko katsoa siihen mennessä ilmestyneet jaksot vielä kerran putkeen, että jos joku haluaa alkaa
juttelemaan, niin sitten mulla on varmasti tietoa, että mitä mä pystyn vastaamaan siinä. Että ei tarvitse ihan niin kuin tuppisuun olla koko ajan. Eli jonkinlainen paine kuitenkin siitä, että... Etenkin alussa, kun siihen tulee siihen fandomiin. Mulla ainakin oli pikkasen sellainen, että kun ekaa kertaa, mä hyppäsin kanssa aika myöhään, se oli jo 2013 ja saattoi olla jopa jo 3. kausi alussa, että mun piti äkkiä catch up, että tiedän mistä tässä on kysymys. Joo, kyllä. Miten sitten fanitus muuten? Onko teillä muita fanituksen kohteita? Semmoisia niin kuin näin selkeitä, tai voisi sanoa, että olen brownie, mutta olen myös, mikä sana nyt olisi? Mun on ollut aina vaikea tavallaan kategorisoida itteeni, että tämä brownius on ensimmäinen tämmöinen juttu, johon mä oon mieltänyt itteni sillä lailla, että tässä mä voisin olla niin kuin osana ja mukana, että ainoa, mitä mä nyt tulee mieleen, mitä mä oon jollain tasolla edes fanittanut, niin lapsena tietysti oli joku Spice Girls ja sitten tuli niitä oheistuotteita ja näin. Ja sitten sen jälkeen joskus teiniässä oli täysin rakastunut Michael Jacksoniin, että se oli aika voimakas, mutta se ei ollut yhtään samanlainen kuin tämä Brown-juttu, kun tässä tämä fandom on niin suuressa osassa, että noihin ei liittynyt mikään fandom. Mä haastattelin tänään aikaisemmin tutkija Jyväskylän yliopistosta, Irma Hirsjärveä. Hän on tosiaan fanitutkija, niin sanotusti tehnyt väitöskirjan muun muassa tehnyt väitöskirjan suomalaisesta Skifi-fandomista. Ja Hirsjärven kanssa puhuttiin tosiaan tuosta fanituksesta, ja hän tosiaan sanoi, että ilmiönähän se on yhtä vanha kuin koko ihmisen kulttuurillinen toiminta, että aina on ihailtu jotain, mutta vasta niin kuin oikeastaan parin viime vuosikymmenen aikana alettu tutkia fanitusta, fanikulttuuria. Kuunnellaan pieni pätkä Irma Hirsjärven haastattelusta. Jos järjestetään suuria spektaakkeleja esimerkiksi jalkapallokisoihin, se on yksi fanituotannon tapa. Sitten on animen ja mangan puolella on valtavan laaja ja monipuolinen videoiden, elokuvienkin, piirrosten, erilaisten graafisten tuotteiden fanituotanto. Ja tämä science fiction fandom, jota itse tutkin, osoittautuu olevan kokonainen platform itse. Eli siellä on kirjatuotantoa, lehtituotantoa, kuvitustuotantoa, elokuvatuotantoa. Eli tämä Star Trek-porukka, jotka sitten teki Iron Sky-elokuvan, on ehkä tunnetuin tällainen fanituotannon kautta ammatillistunut ryhmä. Eli siellä on tällainen omaan tarkoitukseen tehtävä fanituotanto, piirustuksia, pienimuotoisia asioita. Ja sitten tällaista ihan ammatillistumista. Tähän Skifin liittyen ehkä voi sanoa, että tämä Finkon, joka pidettiin tässä Tampereella viime viikonloppuna, niin keräsi 4000 ihmistä ja se on fanituotanto. Sen tekivät ihmiset, jotka eivät saa sitä palkkaa. Se on kulttuuritapahtuma. Fanifiktiohan on hyvin, hyvin vahvasti tällaista hauskaa seksuaalista iloittelua, jossa leikitellään paitsi seksuaalisuudella myös sukupuolirooleilla. Ja se ei rajoitu edes ihmisiin, vaan menee myös tämmöisen posthumanismin puolelle robottien ja erilaisten alieneiden maailmaan. Fanifiktio on valtavan rikas kirjoittamisen alue, joka juontaa juuriaan tuolta Star Trek-sarjan naispuolisten fanien keskenään kirjoittamasta fanifiktiosta. Eli se tarkoittaa sitä, että otetaan tekstiä, jatketaan tavallaan sitä tekstin tarinaa tai henkilöitä tai muutetaan henkilöitä. Ja hyvin yleistä siellä on tämmöinen homoseksuaalinen slash, jossa voi olla sitten myös sadomaso-tyyppisiä viittauksia. Se on rikas ja hauska ja monipuolinen alue ja siellä on valtavan paljon kirjoittajia. Mä en kovin paljon muualla fanituksen puolella ole tällaista tavannut. Tämä on science fictionin ja fantasian ja tällaisen japanilaisen populaarikulttuurin puolella hyvin yleistä. Siinä siis tutkija Irma Hirsjärvi, fanituotanto ja fanifiktio. Tuossa Irma Hirsjärvi tosiaan puhui fanifiktiosta nimenomaan siitä näkökulmasta, että se saattaa usein olla myös vähän tällaista seksuaalisviritteistä. Mutta fanituotantoa ja fanifiktiotahan on ihan järjettömät määrät. Esimerkiksi Peter Jacksonin Taru Sormusten herrasta -trilogian ja se visuaalinen ilme on peräisin fanifiktiosta. Tuotatteko te itse tai seuraatteko paljon fanifiktiota?
No mä seuraan niin kuin paljon, että mä en valitettavasti tuota mitään, että ainoa mitä mä jollain lailla voin sanoa tuottavan on vain se, että kun mä osallistun miitteihin, niin mä olen siellä järjestäjäpuolella ja tuotan jotain toimintaa nuorille. No en voi sanoa, että itse tuotan ainakaan mitään fanifiktiota vielä, että seuraanko no jos puhutaan ihan tälleen niin kuin jos puhutaan ihan tällaista niin kuin kirjallisesta puolesta, että kirjoitettua tekstiä, esimerkiksi jotain fanitarinaa, niin niitä minä en nyt niin aktiivisesti seuraa. Että mitä nyt tässä fandomissa esimerkiksi on tullut fanituotosta yllättävän paljon tässä, 6 vuoden aikana, kyllä. Niin yllättävän usein kaikki tommonen niin kuin musikaalinen puoli ja animaatiopuoli, mitä fanit ovat itse tehneet, niin ne on yksi semmoinen asia, mitä minä ainakin seuraan aika aktiivisesti. Joo, sieltä löytyy ihan huikeita kaikkea remiksejä ja aivan tuntuu, että aivan ammattitasoista porukkaa siellä on niitä tekemässä. Että kyllä, kannattaa käydä YouTubessa, kirjoittaa jotain My Little Pony remix tai jotain, että paljon on myös suomalaisia tekijöitä. Vaikuttaako fanituotanto esimerkiksi siihen, että miten se varsinainen alkuperäinen sarja muotoutuu? Tai siis tällä hetkellä Brownithan on suuri ryhmä. Luuletteko, että pystytte vetelemään niin sanotusti vähän naruista, että mihin suuntaan tekijät vie sarjaa? No ehdottomasti ainakin nykyään, niin kun, että siinä alkupuolella niillä tekijöillä ei ollut varmasti mitään käsitystä, että tämmöinen juttu tapahtuu, että aikuiset miehet ja vanhempi väki alkaa niin kun seuraamaan tätä sarjaa ja ihan tosissaankin. Ja nykyään niissä kausissa on tullut ilmi se, että tekijät tekee yhä enemmän semmoisia jotain elokuvaviittauksia, jotka on jotain aikuisten elokuvia, joista lapsilla ei voi olla käsitystä. Ja jotain muita semmoisia ihme läppää ja vitsejä, jotka on niin kuin Brownien keskeisiä keksittyjä vitsejä. Tai esimerkiksi joku sivuhahmo, jolla ei oikeasti ole mitään merkitystä tavallaan tarinan kannalta, niin Brownit on vaan pongannut sen sieltä ja keksinyt, netissä on sitten häröilty sen asian äärellä ja sitten ne tekijät on halunnut jotenkin korostaa sitäkin jossain jaksossa. Voidaanko fanituotannossa viedä sitten vähän pidemmälle niitä asioita, kuitenkin on kyseessä lastensarja, niin missä ihan kaikkea voidaan mahdollisesti tehdä, niin pystytäänkö fanituotannossa syventämään niitä ponien välisiä suhteita siis ihan muuten, tai tuleeko sinne erilaisia juonen käänteitä ja minkälaista se siis on? No sarjakuvissa ainakin niin kun ne pääsee revittelemään ponien niin kun nämä kaikki maailmat, mitä siellä tapahtuu ja näin, niin ne on ehkä vähän jopa synkempiä ja saattaa olla ehkä enemmän ahdistavia kuviakin ja muita. En tiedä niistä suhdejutuista, mutta niin kuin muuten niin kuin seikkailut on vähän erilaisia niissä sarjakuvissa. Ja ne on mun mielestä vähän vanhemmille, tai mulla on semmoinen käsitys, että ne on vähän vanhemmille suunnattuja ne sarjakuvat. Niin, hyvä pointtihan tuokin tietty, että sitä vaan alkaa itsekin aina miettimään, että niitäkin sarjakuvia, mitä just mainitsit, niin jotkut niistä on todella hyviä, että siitä kun alkaa miettimään, että jos ihan toi kehittäjätiimi vaikka menisi joskus lukemaan ne, ja sitten ihan oikeastaan alkaisi kelaamaan, että miltä tämä voisi näyttää ihan visuaalisesti toteutettuna. Et minä uskon ainakin, että niistä voisi saada ihan mukaviakin jaksoja joskus tehty. Joo, se olisikin aivan hienoa. Ja muistan itse asiassa, tullut tästä aiheesta puheen ollen, niin eräässä paneelikeskustelussa jossain Konissa, niin nämä sarjan tekijät sanoivat, että nythän niitä on 3 näitä elokuvia, jossa ponit ottaa niinku ihmisen muodon, Equestria Girls. Niin, onko ne siis just fanituotantoa siis? Ei, vaan itse asiassa he kertoi, että tämä on Brownien ansiota, että tämä on niinku tehty, että te teette niin paljon fanarttia ja kaikkea, missä ne on niinku ihmisiä ja kuvataan ihmisenä. No se huvittava puoli tässä on se, että Brownit ei yleisesti tykkää näistä elokuvista, että ne on vähän sen luonteisia, että juonikuviot ei oikein miellyttänyt kaikkia. Että on liian tämmöinen high school musical meininki, että aivan liikaa voisi sanoa. Mutta yleisesti onko siis sillä tavalla, että teillä on valtaa yhteisönä, siis tekijöihin? Tai luuletteko, että tekijät haluaa tällä hetkellä nimenomaan vastata siihen, mitä Brownie-yhteisö haluaa? No, mun mielestä joo, koska Hasbro nyt on vähän niin kuin iso yhtiö ja halutaan paljon rahaa, niin totta kai Brownit on yllättävän suuri osa, jotka ostaa niitä ponituotteita, että paljon on varmasti niitä pieniä tyttöjäkin siellä jonossa, mutta sitten siellä on Brownejakin. Ne pikkutytöt on varmasti kateellisia teidän molempien aarteista. Kyllä. Jatketaan keskustelua Browneista ja fandom- ja nörttikulttuureista Juuso ja Niinan kanssa hetken kuluttua.
Kuuntelet Radio Helsinkiä, normipäivää. Studiossa Emil Johansson sekä Juuso ja Nina, 2 brownia, eli My Little Pony, oliko tämä nyt Friendship is Magic-sarjan faneja. Yes. Puhuttiin tosiaan myös nörttiydestä ja siitä, kuinka nörttiys on nykyään valtavirtaistunut, eli se on sallitumpaa, hyväksyttyä, ehkäpä toivottavaa välillä. Miten muuten nörttiys, siis kun puhuttiin, että se molemmilla jollain tavalla istuu identiteettiin, niin esimerkiksi Niina, sä kerrot, että sä pelaat paljon myös, siis esimerkiksi videopelejä ilmeisesti. Joo, kyllä. Pelaan pleikkarilla, sitten joskus PC:llä ja sitten on Nintendo DS ja tämmöistä. Onko sun mielestä tämmöinen videopeli tai nörttikulttuuri maailmoineen jollain tavalla maskuliininen, tai onko sinne ollut vaikea tyttönä ja naisena päästä? Toisaalta, niin kuin mä mainitsin, niin tämä ärsyttää vähän tämä kysymys, koska mä en ollenkaan näe sitä silleen, että se on joku miesten maailma tai joku on naisten maailma tai muutenkaan. Että nörttijutut, miksikään jotkut mieltää nörttijutuksi, niin mä on vaikea käsittää, että miksi ne olisi vaan miesten juttuja. Että kun ollaan oikeasti hyvien viihdyttäviä asioiden äärellä, että niin kuin voi olla hyvä videopeli, jossa on oikeasti niin kuin mielenkiintoinen juoni, hyvä hahmo, joka niin kuin imasee mukaan. Ja en mä näe syytä, miksi niin kuin vaikka naiset ei kiinnostuisi, tai vaikka jos vaikka siinä ammutaan, niin miksei naiset voi kiinnostua semmoisesta räiskinnästä tai näin. Että mä oon ainakin itse kasvanut semmoisessa kaveripiirissä, että me kaikki ollaan oltu vähän sellaisia, että ollaan pelattu Mortal Kombatia ja Tekkeniä ja kaikkea tämmöistä, että ei ole ollut semmoista jotain rajaa, että joku olisi sanonut meille, että noihan on noita poikien juttuja. Että onko se sitten vähän toisinpäin kuitenkin, että Juusolle saattaisi olla niin kuin brownie-yhteisö, tai siis niin kuin brownie-harrastuksesta, että hei, toi on tuollaista söpöilyä, mitä sä nyt sitä teet? Siis kyllähän minulla kun kavereille menin aluksi myöntämään, että tykkään katsoa tällaista sarjaa, koska se on vain koukuttava, niin kyllähän heillä ensireaktio oli, että ai jaa, mitä sä nyt sellaista oot alkanut, niin mä sanoin, että niin ei sille voi mitään, että sen vaan tajuaa tai ei tajua, että voiko nainen pelaa videopelejä, että miksi ei, voiko mies pitää polvisukkia, miksi ei, että se on ihan niin kuin, ei sitä niin kuin välttämättä, mitenhän sen selittäisi, onko sillä niin väliä? Se on niin sääli, että halutaan heti kategorisoida tuolla lailla ja sitten kaikki markkinointikin tehdään esimerkiksi jossain leluissa, että se on se tyttöjen aula ja poikien aula, jossa on pinkit ja siniset erikseen. Siitähän nyt on ollut paljon puhetta, niin se on jotenkin ärsyttävää, koska ne on vain yksi kasa leluja tavallaan mulle. Että kun mä olin lapsi, niin mä otin sen, mikä sattui sopimaan mun juonikuvioihin siinä mun leikissä, että tää on nyt olennainen tässä, mä tarvin nyt pahiksi, mä ostin sen Godzillan. Oikein, ehdottomasti mun mielestä. Mutta ollaan muutaman kerran nyt tullut mainituksi noi konit. Haluatteko vielä avata, mitä konit siis on ja käyttäkö itse koneissa? Mitä on konit? No pääsääntöisesti, ainakin täällä Suomenmaalla, niin jos on konpäätteinen tapahtuma, niin yleensä sillä viitataan japanilaisen anime- ja manga-kulttuuriin. Että yleensä henkilöstö haluaa kerääntyä aika paljon juurikin tämän animen ja mangan ympärille, koska he kaikki ovat niin sanotusti siinä fandomissa mukana. Riippuen ihan mistä konista on kyse, niin osa on ihan tehty vaan hengailumielessä. Ja osa taas on, voisi sanoa, että tarkoitettu vähän sille syventävämmäksi, että on siis anime- ja sarjoja, niitähän on monia. Ja jotkut on kattonut vain murto-osan, jotkut on nähnyt jo vähän enemmän, niin sitten ne haluaa pitää enemmän tällaista syventävää luentoa niistä, että on niinku luentokoniksi voisi kutsua melkeinpä, että jos siellä on paljon kiinnostavaa ohjelmaa. Sitten tietty on meitä poikkeuksiakin, että esimerkiksi, no eikö tuo Ropekon, että sehän niinku pääsääntöisesti se taas perustuu tuohon roolipelaamiseen ja tällaiseen, että siellä ei niin paljon animekulttuuria ole edustettuna, että niin paljon, jos tulee jonkun yhden asian äärelle, niin tuommoinen on mahdollista, että voidaan järjestää tuommoinen convention niin kuin tapahtuma. Ja itse asiassa brownitkin on jo niin iso juttu, että meilläkin on siis itse asiassa tällä viikolla, oliko perjantaina, niin BrownieCon tuolla, missä se olikaan tuolla? Sanotko Baltimoressa? Joo, Baltimoressa on tällä viikolla iso tapahtuma, jonne tulee ainakin muistaakseni jopa 10 000 ihmistä se on kerännyt yhden viikonlopun aikana, että isosta tapahtumasta on kyse. Hurja määrä. Onko jotain arvioita, kuinka paljon browneja on niin kuin maailmanlaajuisesti?
Maailmanlaajuisesti en tiedä ja uskon, ei että paljon on myös niin sanotusti kaapissa, että se, niin kuin jos puhutaan Suomen tasolla, niin ne, jotka ovat uskaltaneet liittyä julkisesti Facebookissa vaikka siihen Brownies of Finland-ryhmään, niin niitähän on noin vähän yli 600. Suurin piirtein. Joo. Onko se stigma tai pelko siitä niin kuin yleinen just, että ihmiset ei uskalla kertoa, että he harrastaa tätä? Todennäköisesti. Joo. Ja se vähän riippuu, tämmöiset asiat on vähän sellaisia, että kyllä mäkin ehkä mietin, missä tilanteessa tuommoinen asia kerrotaan. Tai sille, että en mä välttämättä, jos mä haluaisin kaupan kassalle kesätöihin, niin välttämättä sanoa ekana. Mä muuten sitten katon My Little Ponya, että sillä lailla, että se ei ole ehkä ensimmäinen asia, jota mä korostaisin. Mutta niin kuin joskus jossain kevyessä keskustelussa voihan sitä mainita, jos on samanhenkistä porukkaa tai muutenkin. Niin, kenen synkkaa, niin että niillä pystyy ehkä niille uskaltaa avautua vähän enemmän. Ja sitten kun on vaan semmoisissa tietyissä piireissä, että ei ole niin hassua, että katsotaan animaatioita. Mä itsekin katson varmaan enempi animaatiosarjoja kuin Hollywood-elokuvia. Että se on turvallista siinä porukassa puhua siitä. Kyllä, juu. Juuso, sä kerroit, että sä oot myös mukana noissa turri, vai onko ne pörrö, vai mitä piirejä ne on? Niin, turri, eli ystävällistermillä, kun itse en tykkää sitä sanaa käyttää, niin pörröpiireissä. Eli mitenköhän ne voisi kuvailla? No pörrö voisi niin kuin olla, että minä en ole siis paras nyt kertomaan, olen ollut siinä fandomissa vain muutamia vuosia, että en ota vihapostia, kiitos. Sanotaanko, että pörröhän on yleensä semmoinen, niin kuin tuppaa joskus vaikka näkemään jossakin, että on ihminen, mikä on juurikin peittänyt itsensä vähän niin kuin tuommoisella eläimellisellä asulla. Ja nyt ei puhuta mistään maskoteista, vaan koska maskotithan saa sitä aina palkkaa, vaan nimenomaan puhutaan siitä, jotka tekee sen vapaaehtoisesti, että he haluaa vähän niin kuin joko sulkeutua maailman ympäriltä, että se tuntuu turvalliselta, tai sitten vastaavasti, mietitäänpäs, miten sen voisi sanoa, tuntee itsensä eläimelliseksi, koska eläinlaatuja tai eläinlajeja, niitähän on aika monia, ja yleisimmät nämä pörröt, mitä olen tutustunut, niin on juurikin koiraa, kettua, sutta. Ja sitten kuvitellaan tämän kyseisen eläimen luonteenpiirret. Koira, mietitäänpä, ihmisen lähin ystävä, hellittävä, eli hän haluaa niin kuin ilmaista olevansa juuri tämmöinen ihmisläheinen. Susi, laumaeläin, hän tykkää kulkea joukon mukana. Mitä näitä voisi taas keksiä vielä? Että eli sillä eläinpuvulla myös niinku tuodaan sitten sitä sun omaa luonnettaan voisi niin sanotusti ehkä vähän tuoda ilmi. Okei. Miksi eläimeksi sä pukeudut yleensä? Valitettavasti minulla ei pukua ole, minulla ei ole vielä mitään noita. Uskoisin kuitenkin, jos tässä pitäisi myöntää, niin olen susi. Se on nyt myönnetty. Oletko yksinäinen susi? Ei, en ole yksinäinen susi. Haluan olla laumassa mukana. Mutta toikin on varmaan tollainen harrastus tai ilmiö, minkä avaaminen voi olla välillä hyvin hankalaa. Kyllä joo, niin kuin poniudessakin, niin en minäkään viittisi ihan kadulla mennä ensimmäiselle vastaantulevalle toteamaan, että terve, kuulun turripiiri, kuuluuko sääkin? Että siinäkin pitää nimenomaan ensin kannattaa yrittää aina silleen etsiä juurikin esimerkiksi netin syövereistä vaikka erilaisia foorumeita, jotka on tarkoitettu turrikeskusteluihin tai vastaaviin. Ja sitten sieltä voi tuntea sitä läheisyyden tunnetta, että siellä uskaltaa vähän avautua. Yhteisöllisyys siis. Kyllä, juu. On tosi tärkeää ja myös tosi kiehtovaa. Kuulostaa nimittäin siltä, että teillä on tosi solidaarinen ja hyvä meininki. Kyllä, minä ainakin sanoisin, että näin nopeasti heitettynä. Joo, niin kuin brownipiireissäkin, niin kaikenlaiset ihmiset, niin kuin siellä tulee kohdattua, jos minkä ikäistä ja minkälaista piireistä on joku hoppari tai hevari tai on joku ujo ja on joku tosi rohkea ja on kaikenlaisia ihmisiä. Ja sitten meillä just on semmoinen juttu vaan meidän jengissä, että me niin kuin yritetään vaan saada semmoinen yhteisöllinen hyvä meininki siellä keskenään. Oli minkälaisia ihmisiä tahansa, että yhdessä on niinku kiva hengata ja tehdä juttuja. Jos mä katsoisin nyt tämän uusimman My Little Pony-generaation sarjan, niin otettaisiko mut avosylin vastaan Brownie-yhteisössä?
Totta kai. Ilman muuta. Se olisi tosi siistiä. Meistä on siistiä tavata niinku uusia faneja. Se on niinku huikea juttu. Miten sitten muuten just toi, kun suhtaudutaan välillä negatiivisesti, niin onko se ehkä vähän sellaista, pyritään kääntää se päälailleen tyyppistä hommaa. Että hei, jos meistä kirjoittaa netissä tollasta, niin ei provosoiduta. Joo, tässä puhuttiin aiemmin Juuson kanssa, että niinku Brownella on ollut tämmöinen iskulause pitkään. Love and tolerate. Joo, just, että ei provosoiduta ja yritetään vaan olla jees-meiningillä koko ajan. Love and tolerate, se sopii erinomaisesti myös ihan normipäivänä tähän ohjelmaan. Hei, kiitos Juuso, kiitos Niina haastattelusta. Ja ensi viikolla jälleen normipäivä uusien normien kanssa. Mä olin Emil Johansson. Seuraavaksi studiossa kesäkeksiä.